Tervetuloa musiikkiteatteri Kapsakkiin. Tässä vaiheessa täällä on vielä sali tyhjä ja rakennetaan ja samalla lailla myös katsomon puoli on tyhjä, mutta lokakuussa ensi iltansa saa suuri ja mahtava musiikkinäytelmä, kabaree, satiiri, Neuvostoliitto ja Venäjä historiasta. Se kertoo johtajista, jotka lupasivat kansalleen jatkuvasti parempaa tulevaisuutta ja samaan aikaan tuo nykypäivä, jota kulloinkin elettiin, esitettiin parempana kuin mihin todellisuus kuitenkaan venyi. Koko tästä ristiriidasta se tapahtuu paitsi sanojen ja tekojen kautta, niin kuin teatterissa aina, mutta erityisesti musiikin kautta. Koko tästä ristiriidasta kertovat lukuisat kaikkien tuntemat iskelmät ja laulut, mutta hieman uusin sanoin. Ja juuri nämä uudet sanat ovat se asia, jota kannattaa tulla kuulemaan.